Tervetuloa uuden ruoanlaittovideon pari. Tällä kertaa tehtiin kunnon lihapata. Ja siellä on tosiaan naudan sisäpaistia paistettuna voissa ensin paistettu. Ja sitten vähän sipulia, hillosipulia ja porkkanaa. Nekin on vedetty pannulla kevyesti ruskistettu. Ja valkotepulia. Kynsiä sitten. Tehtiin hyvä liemi. Siinä on vähän punaviiniä, vettä, härkäfondia. Sitten mausteena mustapippuri, suolaa, rosmariinia ja timjamia. Se on nyt ollut 2 tuntia uunissa. Otin just sen pois ja sekoitin vähän, nyt tänne tulee vähän kermaa sekaan. Niin sitten se menee vielä puoleksi tunniksi uuni ja sitten taas niin kuin valmista. Tosi simppeli tehdä. Ja sekoitin. Tästä liemestä tulee erittäin hyvä tuoksu. Mieto tosi hyvä punaviinin tuoksu. Nyt laittaa kansi päälle ja sitten puoli tuntia uunissa saa vielä hautua. Niin. Sinne pata.